Mutta Koivu puolustaa hyvin ja saman tien Jaager tulee jo seuraavaan hyökkäykseen. Sitten Cervenka laukaus kiristyy suomalaispelaajiin ja kimpoilee siellä pelaajien takana vaarallisesti. Ja sitten ottaa Tuomo Ruutu ensimmäisen rangaistuksen. Ja sinne painaa Blekanitsen ruudun kimppuun. No niin, katsotaan nyt sitten tuleeko siitä myöskin Blekanitsille rangaistus. Eli joka tapauksessa Tuomo Ruutu sinne lähtee. Siellä oli käsi noussut jo pystyyn. Ja sitten painaa Blekanets kimppuun. Sinne pitäisi tietysti aivan päivänselvä asia olla, että myös Blekanets sinne lähtee, koska hänellä ei ole tämän asian kanssa mitään tekemistä. Ja peli oli vihelletty poikki. Eli Tuomo Ruutu rangaistus aitioon. Ja Ruutu antaa siinä kuittia nyt vähän tsekkipelaajille. Katsotaan nyt taas uudelleen se tilanne vielä, kuinka dramaattinen se todellisuudessa oli, kun täällä tsekkiyleisö villiintyy aivan täydellisesti. Laita taklaushan se on, mitä Ruudulle siitä tulee. Tässä se tulee vielä Jaager ja menee sinne päätyyn ja sitten sinne tulee Tuomo Ruutu näin ja ajaa Jaagerin laitaan ja sitten tulee Blekanets kimppuun.